No niin. Ben, miltä sulle on tuo elämä PP:n jälkeen maistunut? No tosi kivasti ja töitä on ollut ihan sikana ja mä ainakin tykkään olla töissä ja nyt alkaa uusi kausi ja odotan sitä jännityksellä. Meinaatko mennä taloon vielä, jos tulisi säänsi? Ei, kyllä mulla yksi kerta riitti ja finaali oltiin, niin se oli tavoite, niin ei tarvitse toista kertaa mennä. No mitäs sitten täällä? Sä kävit vähän ulkomailla viidakon tähtäisissä ja sitten teillä oli vielä tää nettisarja myöskin. Mitäs? Koska sua seuraavaksi nähdään telkkarissa? Syksyllä alkaa ajoneuvos. Käsittääkseni se oli syksyllä. Toivottavasti se on nyt syksyllä eikä keväällä, mutta ajoneuvoksessa joka tapauksessa. No mitäs Renne, voisitko kuvitella menevästä tonne PP-taloon? Ei mulla pää kestäisi kyllä tuollaista. Mikä siellä hajottaisi eniten? No en, varmaan jotenkin se semmonen eri tai semmonen, että sä oot siellä neljän seinän sisällä ja ne samat naamat pyörii siinä, niin kyllä se varmaan rupesi kiristää aika äkkiä. No mitäs, mitä te ootatte täältä tulevalta kaudelta nyt? Ainakin enemmän mitä viime kaudelta. Mm. Viime kausi oli, jäi tosi valjuksi ja tylsäksi. Mm. Se ehkä oli joo, viime kaudella. Kuitenkin mä katson Big Brotherin seurannut. Niin kun... Ai niin joo, Penko oli siinä. Penko, sä olit tosi hyvä. Kaikki muut oli tosi hyvä. Sen jälkeen kun sä putosit, niin se meni ihan paska. Niin. Mutta mutta siis kun mä olin katsoin Big Brotherin sisään niin silleen aivan niin kaikki ne ensimmäisestä lähtien ja näin, niin ehkä mullakin tuli se pieni kisaväsymys jo oikeastaan jo pari viimeistä kautta ollut semmoista, että ei se enää ole niinkään kysymys, että ketä siellä on tai mitä siellä on, vaan se, että se alkaa olla vähän niin kuin nähty jo aika monta kertaa se sama juttu ja se variaatio vara tässä on aika pieni, niin ja nyt... että jotain oikeasti aika erikoista saisi keksiä. Tai sit vaan pitää luottaa siihen perus, niin kuin peruslätkä, jolla on vaan ne hyvät tyypit. Miten muuta? Tuliko iholla viime vuonna samaan aikaan? Tuleeko nyt samaan aikaan? Ei tullut, kun tuli samalta kanavaa. Ai joo, no mut joka tapauksessa. En mä tiedä mihin tää nyt liittyy, mut piti vaan sanoa, että ne on niin saman kaltaisi. Keksikö? Ei, mut ne on niin saman kaltaisi. Penkulle tuli jo paha mieli, että se voi enää seivaa niin, tätä. Joo, sori Penku. Ei mitään. No mitä sä ootat täältä tulevalta kaudelta? No ei, mä odotan vähän uutta kautta ja mä en ainakaan halua nähdä yhtään samoin viikkotehtäviä kuin oma itellään ollut. Ja mä haluan, että jengi tulee myös näkee sitä vähän vaikeaa oloa siellä, että ei ole kaikille helppo olla. Mikä oli sulle rankin viikkotehtävä viime kaudella? Varmaan se pysäytystehtävä. Se oli paha. Joo. Hei, kiitoksia oikein paljon ja ei muuta kuin jännittävää iltaa teille kaikille. Yes, kiitos.